Radio Helsingin aamut ovat läsnä ja hereillä studiossa nakkikoira Anna Kadia, Arto Koskelo sekä nyt myös aamun ensimmäinen vieras Jani Toivola. Huomenta. Huomenta. Ja kirja, josta puhutaan ainakin jonkun verran tässä seuraavan reilun vartin ajan, niin on kirja tytölleni, jonka olet kirjoittanut. Ja se on siis sananmukaisesti kirja tytöllesi. Joo, aika niin kuin simpellisti ja suoraviivaisesti ja yksinkertaisesti. Joo, se kertoo mun ja mun 4-vuotiaan tyttären ensimmäisestä 4 vuodesta. Se on elämäni ehkä intensiivisin ihmissuhde, mitä olen koskaan kokenut. Ja sitten välillä tuli semmoinen olo, että siitä jotenkin kirjoitetaan vieläkin aika kosmeettisesti tai ei välttämättä aina tunnista ihan sitä omaa arkeaan siitä, miten vanhemmuudesta vaikka puhutaan. Ja ylipäätään, että se on aika semmoinen niin kuin lihallinen suhde. Ja mitä rehellisempi siinä voi olla, niin mä koen, että sitä paremmin meillä menee. Että jos siinä on jotenkin kauhean semmoinen pyhä asetelma koko ajan joku laupias vanhempi ja pyhä lapsi, niin ei se oikein niin kuin toimi. Niin mä yritän valottaa sitä meidän arkea tai kirjoittaa. Ehkä mä haluan vielä sen sanoa, kun siitä on jotenkin tommosia kaikki lööppejä tullut, niin se jotenkin, sitähän se kai on tämä maailma, mutta että eihän sitä nyt harvasta niin kuin omasta elämästä lähtee kirjoittamaan ikään kuin semmoista niin kuin paljastuskirjaa tai kohukirjaa. Et mulle on ollut kauhean tärkeä myös, että se on jotenkin teos. Et mä yritän myös kirjallisesti ilmaista itseäni jotenkin mahdollisimman tarkasti. Onnistuen tai epäonnistuen, mutta että ei ole niin tarkoitus vaan dokumentoida elämää, jotta pääsee lööppeihin, vaan toivottavasti jakaa semmoista jotain, mikä jopa värähtäisi jossain. Siitä on aika kiitettävästi kirjoiteltu ja se on ollut monissa medioissa esille, ja sitten tietenkin otetaan ne herkullisimmat palat, kun niin. Jani Toivola menettää malttinsa Thaimaassa ja niin huutaa asetelmaa. Naama punaisena. Niin ajattelee, että kansanedustaja menettää malttinsa Thaimaassa, niin voiko sen elitistisempää enää niin kuin olla elämä? No sitten pitäisi mennä ehkä Malediiveille. Niin totta. Mutta siis kukapa meistä ei olisi naama punaisena joskus vähän lipsahtanut huutamaan lapsillensa. Minä ainakin itse olen, mutta Jani Toivola, minkä arvosanan sä annat itsellesi umpirehellisesti vanhempana? Apua. Mä luulen, että se kyllä vaihtelee päivästä ja viikosta niin kuin toiseen. Et välillä voidaan mennä ihan siellä tosi yläpäässä, on ihan sellaisia lennokkaita huippuhetkiä, ja sitten välillä ollaan niin kyllä ihan tosi pohjalla. Varmasti. Annetaan välitodistus tähän. Niin, välitodistus. Mä sanoisin, että se olisi nyt semmoinen 7.5. Okei. Okay. Musta tuntuu, ehkä, että sulla on niin ehkä 8-. Musta tuntuu, että sulla on taipumus suhtautua itse asiassa melko kriittisesti ja vaatia itseltäsi paljon, koska toi ei sinänsä ole mikään huippuarvosana, mutta mä kirjaa lukeneena hiukan olettaisin, että sä oot itse asiassa aika hyvä vanhempi. Voi, kiitos. Niin. Tietysti sitä varmaan jokainen siihen omaansa suhtautuu myöskin silleen kriittisesti. Vaikka sitten toisaalta tuntuu, että sitä katsoo omaa lapsuutta nyt paljon armollisemmin, kun on itse vanhempi, mikä on varmaan aika klassista, mutta sitä miettii niissä kädettömimmissä niin kuin hetkissä, kun kainalot hikoaa ja tuntuu, että ei vaan enää ole vastauksia, niin miettii, että niin, että ehkä se omakin äiti on ollut tässä samassa niin kuin hämmennyksen usvassa ja niin se on vaan minut saanut niin kuin järkeväksi aikuiseksi kuitenkin kasvatettua. Jani Toivola, oliko sulla ennen kuin susta tuli isä, niin oliko sulla sellaisia ihania ideaaleja, sellaisia yleviä päämääriä, että minun lapseni ei ainakaan katso televisiota ennen kuin hän menee kouluun ja kaikkea muuta tällaista, että olemme kasvissyöjiä ja meistä tulee niin kuin vähän parempia kansalaisia, myös minusta ehkä vähän. Oliko sulla tällaisia niin kuin myyttejä? No joo ja ei. Ehkä mä, niin kuin musta tuntuu, että mä jotenkin yritin niitä, mutta sitten samaan aikaan ei niin kuin tuntunut jotenkin, että ikään kuin tiesi jo ympäristöstä niin kuin vähän enemmän. Mutta silti vähän kuitenkin, että pitääköhän tässä sitten just ruveta miettimään tätä ruutuaikaa ja miten ja mitä sitten muut sanoo. Ja kestovaipat. Niin ja kaikki sellaiset. Mutta kyllä mä sitten itse asiassa aika rehellisesti päätin jo ennen lapsen syntymää, että mahdollisimman vähän semmoisia etukäteissääntöjä. Ja sitten se iso asia, minkä itse tajusin, miten mä koen, että jotenkin se vanhemmuus, että kun se lapsi tuli, että jotenkin siihen asti, jotenkin oli vähän ehkä ainakin ulkopuolelta semmoinen olo, että ihmiset kauheasti, että aah, että ihanaa, että sun lapsella tulee olemaan varmaan mahtava elämä ja se pääsee kokeen kaikkea ja siitä tulee kaunis ja älykäs ja mitä kaikkia kieliä sä sille opetat. Ja sitten kun se tyyppi niin kun tulee, niin tajuu, että kyllä tässä kaikki kapasiteetti menee siihen, että jos mä vaan pysyn niin kun ton mukana ja ylipäätään uskallan niin kun ottaa kaiken, mitä sieltä tulee, enkä rupea esteleen tai painaa jotain sieltä alas siksi, että se osuukin mus johonkin kohtaan, missä mua pelottaa tai mihin mä en haluaisi kulkea, niin sitten on jo aika hyvin asiat. Että kyllä ne kielet sitten varmaan hoituu. Ja tämä on pikkasen klisee, mutta monet kliseet on sen takia kliseitä, että niissä on aika iso ripauskin totuutta, mutta niin kuin vanhemmat kasvattavat lapsia,
niin kyllä nyt lapset kasvattavat meitä myös. Sitä huomaa nimenomaan se oma rajallisuutensa ja sen kohtaaminen on itse asiassa ihmiselle aika tervettä. Miten tuota, kun puhutaan etenkin äitiyteen liittyy tämmöisiä pyhän äidin vaateita ja siitä syntyy semmoisia aikamme viimeisiä tabuja, että ei voida niinku rehellisesti esimerkiksi puhua siitä, kuinka vaativaa ja raastavaa vanhemmuus on silloin, kun on käsissä pieni vauva. Niin luuletko, että keskustelu nyt avartuu tällaisen aika suorapuheisen avautumisen myötä? Päästäänkö me nyt puhumaan asioista niiden oikealla nimellä? No toivottavasti ainakin niin kuin milliverä enemmän. Kyllä mä ajattelisin ainakin näistä viime päivän viesteistä. Mä oon saanut tosi paljon ihmisiltä viestejä, niin kyllä niistä tuntuu, että ihmisiä resonoi ja koskettaa se, että joku avaa myös sellaisia puolia, missä ehkä sitten, toki meidän kaikkien todellisuus varmaan erilaiset, että itse on ehkä ollut onnekas, että on saanut myös olla vaikka semmoisessa ystäväpiirissä, missä tuntuu, että on aika matala kynnys, että on voinut myös puhua niin kuin niistä varjopuolista ja haastavista hetkistä, liittyen myös siihen omaan uupumukseen ja muuhun, että kyllä siinä iso osa oli se, että ei ollut semmoista niin kuin se lähiyhteisö, että siinä olisi pitänyt kasti salata, mitä tapahtuu. Mutta kyllä monista viesteistä tajuaa, että miten moni kamppailee, että miten paljon se on kuitenkin sellaisia ympäristöjä, missä kaikki täytyy pitää niin kuin täysin salassa. Ja mikä paine se on, jos sä mietit sitä myllerrystä, missä niin kuin samaan aikaan oot sekä fyysisesti että tunnetasolla. Tai se semmoinen vertailu jotenkin menneisiin sukupolviaikoihin ja kyllä silloin on niin kuin samaan aikaan kynnetty maata ja tehty tätä ja tota ja mitä ruikutat, niin on sekin, että kyllä musta meidän täytyy olla tosi herkkinä sille, että miten me tavallaan suhtaudutaan siihen, jos joku kerää sen rohkeutus ja sanoo, että kaikki ei ole aina ihan ok tai mä voisin tarvita apua. Aika usein kuulee sen ensi reaktion, että mitäs läksit, jos niin tuot esiin sitä, että et sä oot jaksamisen rajoilla. Mihin vanhemmuus kyllä aika usein saattaa ihmisen viedä, niin sitten heti ruvetaan sanomaan, että no oma vika. Mitäs menit? Niin, ei se ole mitään kotileikkiä. Niin. Että, mikä on semmoinen niin jotenkin äärettömän niin kuin tylppäreaktio. Joo, kyllä. Ja sitten samaan aikaan totta kai siinä on se toinen puoli olematta liian itsekriittinen, mutta kyllä mä sitä aina välillä mietin tavallaan sitäkin, että onko mulla joku odotus, että mun täytyy saada niin kuin kaikki samaan aikaan. Niin kuin jos mä ajattelen sitä maailmaa, missä minä ikään kuin elän ja sitä arkea ja meitä ihmisiä, niin huomaa, että välillä niin kuin tavallaan, että mikä on se vaikka oman kunnianhimon suhde siihen, että mä oon valinnut tulla vanhemmaksi ja sen lapsen ikään kuin etu ja turva ja sen hyvinvointi. Ja sitten toisaalla minä niin kuin kahmimassa kaikki kivoja juttuja ja keissejä ja niin kuin asioita, mitä mä haluan kokea. Ja sitten mä yhtäkkiä huomaankin, että mulla ei ole niin kuin, että nyt lautasella on taas niin kuin liikaa. Ja semmoista keskustelua tavallaan on tosi vähän, että mä muistan varsinkin siinä alkuaikaa, niin välillä olisi jopa itse kaivannut niin kuin siihen tukea, että miten mä niin kuin käyn sitä keskustelua itsenikaan, että missä asioissa mulla olisi malttia todeta, että nyt mun prioriteetti on tämä tässä ja nämä asiat, mitä tuolla tarjotaan, niin ehkä niitä voi tehdä vaikka 5 vuoden päästä. Ehkä se kulttuurinen narratiivi, mikä meillä vähän vallitsee, on sellainen, että kun sä lisäännyt, niin se lapsen pitää tulla niin kuin siihen osaksi sun elämään. Se tulee vähän niin kuin kaiken päälle. Niin. Ja ihanne on sellainen, että jatketaan samalla tavalla keikoilla käyntiä ja ravintoloissa istuskelua ja sitten sulla on vaan messissä se vauva siinä sitterissä. Ja sitten kun se todellisuus iskee, niin se aika nopeasti kyllä huomaa, tässä näin niin kuin puhun kokemuksen rintaäänellä, että kyllä joutuu luopumaan. Niin. Totta kai saa aika paljon tilalle. Niin. Niin ja sitten onhan siinä kyllä, mä niin kuin ymmärränkin, että niissä odotuksissa musta on myös paljon sitä ikään kuin kehitystä ja saavutettuja uusia mahdollisuuksia. Sitä, että kun lapsi tulee, niin se ei tarkoita, että sä oot niin kuin ikään kuin luisut kaikesta muusta elämästä. Ja vielä mitä taaimmassa katsotaan, niin sitä enemmän se on ollut vielä sukupuolittunutta. Että kyllä siinä on myös musta tärkeitä elementtejä siinä vapaudessa, mutta ehkä vaan sitten jotenkin ne rajat, mitkä varmaan jokainen tietää itsensä kohdalla parhaiten. Jani Toivola, Arto Koskelo, te olette molemmat isiä. Mitkä on teidän mielestä semmoisia isyyteen liittyviä tabuja, mitkä pitäisi rikkoa? Tai ehkä ootteko te omassa elämässänne kokeneet, että te olette rikkonut tämmöisiä isyyden vanhemmuuden tabuja. Nythän me voidaan ruveta rikkomaan. Mutta yksi semmoinen, mistä ei ehkä, tai ehkä tästäkin puhuta, musta tuntuu, että suurin osa tabuista koskee naisia, koska siihen ladataan hirveän paljon. Mutta kyllä esimerkiksi niinku se tunnesiteen syntyminen siihen pieneen vauvaan, niin ei se niinku siellä synnytyslaitoksella ainakaan mulla käynnistynyt. Ja se on sellainen asia, mistä ei myöskään puhuta. Et kyllä se vaatii vähän totuttelua. Piti vähän niinku päästä siihen niinku uuteen rooliin ineen. Ja vaikka siinä peppua pestiin synnärillä, niin mä niinku hämmästelin sitä tilannetta yllättävän pitkään. Että mitä nyt? Vaikka mä olin mielestäni niin valmistautunut, en ollut. Niin.
Joo, mä tunnistan ton ja mä mietin sitä erityisen paljon tietysti sen takia, että mä tiesin siellä sairaalasta vaippaa vaihtaessani hyvin hämmentyneenä, että huomenna mun pitää lähteä kahdestaan tämän 2 päivää vanhan, että mä hyppään ikään kuin jollain tavalla siihen äidin rooliin, sen ihmisen rooli, joka usein on vaikka kantanut sitä lasta sisällä ja rakentanut sitä suhdetta jo sitä kautta, niin mietti paljon sitä, että miten niin kuin miehenä sitten kuitenkin sä oot monella tavalla aika ulkona siinä vielä siihen asti, kun se lapsi tulee maailmaan. Totta kai pyrkimys niin kuin jakaa ja olla siinä läsnä, mutta ne tunnot ei ole niin kuin samanlaisia. Ja sitten toinen, mikä mulla tulee tabuista mieleen, on ensimmäinen neuvolakäynti synnytyksen jälkeen, kun oltiin oltu kotona ehkä joku viikko tai 2. Ja mä menin sitten mun tyttären kanssa sinne ja sitten siellä neuvolassa hoitaja sitten kysyi, että no miten tämä klassinen kysymys, että miten teillä on siellä ensimmäiset 2 viikkoa mennyt. Ja mäkin olen ihan niin kuin puhelias ihminen ja se oli eka kerta, että joku niin kuin antoi sen mahdollisuuden, että voi vähän niin kuin avata tuntoja. Ja sitten mä vuodatin ihan täysillä sille varmaan 20 minuuttia ja taisin itkeäkin siinä. Ja sitten se katsoo mua niin kuin silleen puoli järkyttyneenä ja silmät aivan pyöreänä ja ehkä vähän kasvot punottaen. Ja sitten se niin kuin lopulta sanoi, että Herran Jumala, että siinä olisi ihan yhtä lailla voinut istua vasta synnyttänyt äiti. Että tavallaan kaikki, mitä sä sanoit, ja hän on jotenkin ehkä jopa aina ajatellut, että ne on jotenkin yksinoikeudella naisen tuntoja, tai ne liittyy siihen synnyttämiseen ja nimenomaan siihen rooliin. Mutta nyt kun mä katson sua, niin mä tajuankin, että se voi myös olla toisin, ja miten tärkeää silloin on, että me osataan kysyä niitä samoja kysymyksiä molemmilta, eikä ruveta olettaa. Ja sitten yksi tabuhan on se, että miehillä ei ole hoiva viettiä, ajatella, että pitää olla maskuliininen panssari, että miehet ovat rationaalisia, naiset hysteerisiä. Koko tämä homma menee, että antiikin Kreikkaan ja varmaan kauemmas. Miehillä on hoivavietti. Se voi vaatia vähän herättelyä ainakin mun tapauksessa, mutta kyllä se sieltä sitten löytyy, ja sen jälkeen olen ollut hyvin sinut sen kanssa. Edelleenkin aika keskinkertainen faija tosi. Ehkä 8,5. Mä annan 8 niitä. Mä peesaan, kumma juttu. Jani ja Arto, mitä sitten, että nyt kun teillä molemmilla ei ole enää se ihan pikkunyytti siellä himassa, Arto, mitä sun tytär on jotain? 7. 7, just näin. Ja Jani, sulla on 4-vuotias. Mietittekö te niin kuin itseänne jotenkin semmoisena niin kuin isinä, että minkälainen isä mä oon tällä lapselle? Vai ajatteletteko te, niin kuin, että mä oon tämän lapsen vanhempi? No mä mietin, se mikä mulla tulee tuosta ekan mieleen, niin mä menin eilen bussiin, joka oli täynnä teinejä. Ja sit niin paljon kuin mä teinejä rakastan, niin mulla oli sellainen olo, että ne hallitsi sitä bussia ja ne ei kukaan kunnioittanut kenenkään tilaa. Ne ei antanut kellekään tilaa ja ne oli niin kuin silleen vaan. Ja mä olin, että jumakauta, että Ailille mä opetan sen, että aina kato ympärille, anna tilaa, oo herkkä naisti. Mutta sitten mä mietin selkeä, että miten tämä niin kuin opetetaan? Että onko se ikään kuin milloin, ja pitääkö minun istuttaa se jotenkin kerran viikossa alas ja hokee jotkut tietyt, että mikä se on, millä sitten on joku 16-vuotias, tiedättekö te, kun on sitten niitä mahtavia yksilöitä, joilla on niinku ollut ihan mielettömät opit elämästä, ja ne on vaan kaikki niille niinku järjettävän luontoista, niin mä mietin, että vai kai se sitten on vaan sitä, että pitäisi jotenkin yrittää itse sitä elää siinä rinnalla, ja hän sitten siitä juttuja poimii. Mä yritän olla armollinen itselleni, ajatellen, että kyllä varmaan niinku 3/4 on esimerkin näyttämistä, eli ikään kuin elää oman elämänsä silleen about järkevällä tavalla, niin se on niin kuin oikeastaan se tärkeämpi kuin se sellainen sanoittaminen. Mä en tiedä, pitääkö se paikkaansa, mutta näin mä oon antanut itselleni usko. Kyllä se ehkä on. Meille iso juttu nyt, tai jotenkin myös ollut tommonen niin kuin näihin oppeihin liittyen, niin se niin kuin anteeksi pyyntö, mistä mä tuossa kirjassa myöskin kirjoitan, että ja sekin on ollut niin kuin yllättävän vaikeaa myös niin kuin vanhempana tunnistaa ja tajuta ne hetket, missä mä ite meen yli, tai mä tulkitsen jonkun tilanteen väärin ja suutunkin turhasta, tai jollain tavalla käytän sitä omaa valtaani niin kuin väärin, niin sitten tulla sieltä. Ja niin kuin ihan oikeasti kohdata se pieni tyyppi ja sanoa, että anteeksi, mä oon tosi pahoillani, että nyt mä mokasin. Mutta se on ihanaa, että siitä on kyllä tullut meille tosi semmoinen, mä huomaan, että hän sitä niin kuin tosi paljon pohtii ja suhteuttaa myös omaan käytökseen ja muiden käytökseen. Ja sitä se on mahtavaa, että niin kuriton kuin lapsi voi välillä olla sääntöjen suhteen, niin sitten toisaalta ne säännöt on sille ihan niin kuin henki ja elämä. Että herranen aika, jos joku niinku jossakin kävelee päin punaisia, niin se ei niinku pysty toimimaan, kun se on vaan ihan, että koko kaupunki pitäisi niinku pysäyttää. Mun tytäri sanoi, että iskä, mä en tykkää olla sun kyydissä autossa, kun sä et noudata sääntöjä. Mä oon monta kertaa jättänyt vähän semmoiselle puolilaittomalle paikalle auton, ja sitten mun tytäri kysyy, hän on hyvin tunnollinen ja tämmöinen empaattinen ihminen, kysyy sitten, että onko tämä sallittu paikka, ja sitten mä oon hyvin rehellinen, mä sanon, että no, ei nyt ihan, mutta ollaan vaan lyhyt aika.
niin hän kokee tämän moraalisen ristiriidan ja joutuu sitten altistumaan minun melko suurpiirteiselle luonteelleni. Mutta eikö yksi asia, mikä lapsilta oppii, mä oon ainakin eräältä 9-vuotiaalta oppinut, siis joka päivä, kun mä oon hänen kanssaan tekemisissä, niin oikeudenmukaisuutta. Ja nimenomaan niin kuin henkilökohtaisella tasolla. Se, että mä oon niin kuin hänelle oikeudenmukainen, mutta se, että mä myös näen maailman sellaisena. Ja sitten just se, että no miksi toi sai, mutta miksi toi mies puhuu tolle, mutta sitten eri lailla tolle toiselle. Ja sitten mä oon silleen, että niin, että mä oon niin kuin maailman selittäjänä. Tavallaan, että siinä vanhempana joutuu myös niin kuin tosi vastuulliseen rooliin niin kuin sen jotenkin kertomaan, että millainen tämä maailma on. Kyllä. Se on vakava paikka. Mutta ennen kuin mennään lisää vakavia aiheisiin, niin käydään pikku breikillä. Pääkaupunki. Taajuus ja olotila. Kuuntelet Radio Helsinkiä. Jatkamme vanhemmuudesta puhumista Jani Toivolan kanssa, jolta on tullut aiheesta kirja juuri. Vanhemmuushan on aikamoinen shokki systeemille, kun sen ensimmäisen kerran kokee. Osittain myös sen takia, että meillä on tietyllä tavalla nykyelämässä aika paljon helppoutta. Ruokaa löytyy kaupasta ja ei tarvitse sillä tavalla taistella elämässään selvityäkseen. Mutta vanhemmuus on edelleen aika lähellä sitä, mitä se silloin oli kivikaudella, kun puhutaan siitä vauva-arjesta, kun ei saa nukkua öisin. Ja joutuu aika pitkälti omistautumaan 24/7 ihan siinä varhaisessa vaiheessa. Yksi sellainen asia, mikä mä oon tunnistavani suomalaisessa kulttuurissa, että me ollaan aika semmoisia ydinperhekeskeisiä. Ja siinä kohtaa välillä tulee semmoinen olo, että minne ne tukiverkot on kadonnut, kun tuntuu, että täytyy kalenterista varata aika, että saa apua. Ja sitten ei toisaalta myöskään valtio pääse rientämään siinä kohtaa avuksi ennen kuin päästään tuonne tarhoihin, päiväkoteihin. Niin siinä on semmoinen tietty semmoinen vaihe, missä ihmiset on aika kovilla. Joo, kyllä, tunnistan. Joo, ja sen, mä ajattelen omaa äitiä, joka on ollut tosi iso apu ja tuki, niin sitten samaan aikaan se tosiaan se, että hän on vielä työelämässä. Ja kyllä se on kanssa, että hänellä on kalenterit ja niin paljon kuin haluukin auttaa, niin siellä on monta kertaa, kun hän joutuu sanomaan, että ei. Ja sitten siinä toisaalta myös mä mietin myös sen oman äidin ikään kuin semmoista kuormittumista, että sitten hänellä on vielä siellä toisessa päässä oma äitinsä, joka on kotona, mutta tarvii siellä tosi paljon tukea ja hän käy siellä monta kertaa viikossa, niin kyllä hänelläkin on aika moneen suuntaan niin kuin tavallaan sitä autettavaa ja tuettavaa. 12 muuta lastenlasta ja näin edelleen. Onko sulla semmoiset verkostot, että sä saat sitä tukea esimerkiksi ystäviltä? Joo, kyllä jonkun verran. Toki ehkä niin kuin silleen se realiteetti on se, että aika iso osa siitä ydinystäväpiiristä elää tätä ihan samaa vaihetta. Niin itse asiassa kyllä se on niin kuin aika semmoista pyristelyä, että kaikki sieltä niin kuin lähettää sydämiä ja sympatiaa niin kuin vuorotellen toinen toisilleen, mutta sitten mikä on se meidän mahdollisuus ikään kuin irtautua sieltä ja tullakin jeesaamaan sua. On meillä välillä semmoisia lapsiparkkeja sitten, että sit jotenkin tajuaa sen, että kyllä tässä nyt samalla menee neljäkin sitten samaa niin kuin konkurssia, tuo tänne vaan tai näin. Mutta on se myös varmaan paljon sitä, että sit jokainen vähän niin kuin jurnuttaa ja yrittää niin kuin pitää sen oman karavaaninsa jotenkin kasassa ja pystyssä. Ja mä itse ajattelen, että mä olin yksinhuoltaja niin kuin täysin tavallaan, asuin kahdestaan tyttären kanssa ensin ja muuta, mutta nyt me asutaan kommunissa ja se on kyllä parantanut mun elämänlaatua myöskin vanhempana ihan järjettömän paljon. Toi on muuten mielenkiintoinen, koska se vie ehkä ajatuksia vähän takaisin siihen kyläyhteisömeininkiin, missä kylä kasvattaa lapset ja missä todennäköisesti ne vanhemmuuden ihan ekat vaiheet on saattanut olla iisimpiä paradoksaalisesti kuin 2010-luvulla. Joo, siis se on niin kuin, mä ajattelen sitä, että kyllä se on niin monia sellaisia tilanteita, varsinkin silloin, kun sä oot kahdestaan sen lapsen kanssa, niin missä niin nopeasti ne jännitteet nousee ja siinä ei olekaan ketään, joka tulee katkaiseen tai tuo siihen ehkä jonkun toisenlaisen vaihtoehdon tai ratkaisun tai ylipäätään vaan ottaa kopin, että sä pääset tekemään jotakin. Niin nyt se, että asuu yhteisössä, missä on useampia ihmisiä, niin mä luulen, että se on rauhoittanut meitä molempia ihan tosi paljon. Ja sitten se, että on melkein aina koti, että kun sä tuut sinne, niin siellä on aina joku yleensä. Siellä on aina joku, joka jaksaa vähän tehdä sunkaan erilaisia juttuja. Ja sitten taas se mahdollistaa niin kuin mulle sitä, että sitä jeesi on lähempänä. Että se ei ole aina niin ehkä semmoisen niin kuin suunnittelun ja rakentamisen ja sen kalenterin kautta. En mä tiedä, onko se ikuinen ratkaisu. Mutta mä oon niin kuin yllättynyt, miten helppoa se on ollut asua lapsen kanssa niin kuin yhteisössä. Että kyllä mä sitä jännitin sitä ratkaisua. Ja sitten mä vaan päätin, että no kokeillaan, mutta ehkä vähän varautunut siihen, että voi olla, että mä aika nopeasti pakataan kamat ja häivytään. Ehkä mietti just sitä, että kun lapsen kanssa tulee niin monenlaisia tilanteita, että miten mä osaan handlata niitä, jos siinä on ympärillä niin kuin muita jotenkin ihmisiä, jotka ei ole ihan sitä niin kuin ydinperhettä. Mutta sitten päinvastoin ei se jotenkin musta tuntuu, että semmoinen
semmoinen kuori katosi aika nopeasti. Minkälainen yhteys? Onko siellä muita lapsiperheitä? No siellä ei ole muita lapsia. Että sit se on varmasti vähän erilaista, sit jos siellä on niinku muita lapsiperheitä. Et mun tyttärellä on loistavat oltavat, koska hänellä on tämmöinen niinku haaremi ihmisiä, jotka vaan niinku toteuttaa hänen niinku toiveitaan. Ja sitten se on ihana tarhas käydä, kun puhutaan perheestä, niin nyt hänellä on tämmöinen niinku 7 hengen perhe, josta ihanaa. Hän aina puhuu. Ja se on sille aivan niinku siis, että joo, koko perhe ja perhe mukaan ja perhe kuvaan ja perhe tohon ja... Ja se on niinku tosi, että mä en niinku millään tavalla ole mitenkään kauhean niinku hippihenkinen, mutta että on niinku tosi tämmöinen yllätys, että mä oon niinku päätynyt tämmöiseen kuvioon, mutta sitten monella tavalla niinku tajuu, että tämä on ehkä just se, mitä mä oon halunnut omalle lapselle niinku tarjota. Että sillä on niin paljon nyt sellaisia erilaisia aikuisia niinku ympärillä tosi luontaisesti, erilaisia luonteita ja vähän eri-ikäisiä ja myös sitä semmoista niin kuin että erilaisia tapoja olla mies tai nainen ja kaikki ne, kenen kanssa me asutaan, niin vielä niiden ystävät. Ja että se yhteisö on sitten niin kuin jo lopulta aika laaja. Kuulostaa vähän semmoista Peppi Pitkä tossa elämältä. Jotenkin aika mulle nyt piirtyy tietysti, koska olenhan toki hippi, niin piirtyy tämmöinen hyvin niin kuin idealistinen kuva siitä. Sä oot lätkähippi. Niin, siellä vaan pannukakkua leivotaan kilpaa ja elämä sujuu. Yksi sun kirja, Jani Toivola, sun kirja tytölleni, niin yksi näistä aiheista, josta toi kirja kertoo, on se, että millainen on just se mun oma vanhemmuus. Niin onko se semmoinen vähän niin kuin prosessi, semmoinen, että tavallaan täytyy yhtä aikaa hyväksyä, että se vanhemmuus voi olla erilaista joka päivä ja että se voi myös muuttua se jotenkin myös käsitys siitä omasta vanhemmuudesta? Ihan ehdottomasti joo. Totta kai on sellaisia niin kuin arvoja ja ihanteita, mihin pyrkii, mutta sitten tapahtuu erilaisia asioita, jotka sitä haastaa tai kyseenalaistaa tai se tajuukin, että okei, että ehkä tämä on semmoinen juttu, mistä ei kannatakaan nyt niin kauheasti pitää kiinni, että ihan sama, että ei se kuole siihen, jos ruutuaika ei ole niin kuin tarkkaan mietittyä tai mitä se milloinkin on, mistä ehkä joskus pitää kauhean tiukasti kiinni, kunnes sitten tajuu, että kaikista naruista ei voi pitää niin kuin yhtä tiukasti. Mutta kyllä mä sitten itse ehkä ajattelen silleen, että kun kävi läpi semmoisen aika vakavan niin kuin uupumisen, mikä on vielä vanhempana, ja mä koen, että se on niin kuin ekstra pelottavaa, koska sun käsissä on samaan aikaan niin kuin toisen ihmisen elämä ja hyvinvointi, ja se on niin valtava peili sille, ja se pettymys, että kun sä et niin kuin jotenkin jaksa ja pysty, ja niin kuin edes olematta liian kriittinen itseään kohtaan, vaan sä selkeästi niin kuin näet, että nyt tässä ei niin kuin toteudu semmoinen elämä, mitä mä haluan tolle lapselle antaa. Niin sen niin kuin käyneenä, niin kyllä mä silleen niin kuin ehkä ajattelen, että siitä on jollain tavalla tullut vielä enemmän semmoinen prioriteetti niin kuin sen varjelemisessa, että semmoinen tietty niin kuin rauha säilys siinä meidän olemisessa, jolloin mä tiedän, että mä pystyn myöskin niin kuin kohtaamaan sen tyypin paremmin ja tarjoaa sille enemmän semmoisia asioita, mitä se ansaitsee. Ja se on niin kuin tavallaan aika perusajatus, mutta se antaa tosi paljon voimaa esimerkiksi työelämässä. Et mä koen, että mä oon nykyään aika peloton siinä niin kuin asettaa niitä rajoja. Että mä niin kuin koen hyvin vähän nykyään sellaista niin kuin jälkimorkkista, että olisiko se juttu pitänyt kuitenkin tehdä tai muut kuitenkin tekee tai riittääköhän tämä niin kuin omassakin työssä kansanedustaja, missä kuitenkin on paljon semmoista, että työ on kauhean määrittelemätöntä, niin siinä voi niin helposti mennä sellaiseen muiden vertailuun ja on niin kuin asioita, mitä ihmiset vaan tekee, koska kaikki tekee. Niin jotenkin sitten se on kyllä mulle tuonut sellaisen, että mä koen, että ei ole mitään tärkeämpää kuin se asia siellä kotona. Että jos tämä homma tähän kaatuu työmaailmassa, niin voi voi. Jani Toivola, sä et ole mennyt helpoimman kautta. Sä oot yksinhuoltajana aloittanut ja miehenä. Ja se, sanottakoon se nyt on lievä handicappi, koska jos nainen kantaa lapsen, niin heillä on jo symbioosi siinä syntymähetkellä. Me miehet tulemme siinä kohtaa mukaan hiukan eri tavalla siinä syntymähetkellä. Mutta sä oot oikeastaan eräänlainen auktoriteetti nyt antamaan vinkkejä ihmisille, jotka ovat siinä tilanteessa, että perheen lisäystä pukkaa, sulla on samaan aikaan ura. Ja mä tiedän, että sä varsinaisesti haluaisi sitä kruunua päähäsi luettuani kirjasi ja niin. Kuunneltuasi puhettasi tässä, mutta mitä semmoisia ihan yksinkertaisia jotain vinkkejä sulla olisi ihmisille, jotka painiskelevat arkeensa kanssa? No, tämä ei ole kyllä nyt kauhean arkinen vinkki, tämä on aika tämmöinen korkealentoinen, mutta mulla tuli tuosta mieleen, kun sä sanoit tästä niin kuin isän ja äidin jotenkin roolista ja onko se äiti niin kuin etumatkalla, niin silloin kun me tämän meidän oman kuvion kanssa oltiin neuvolassa, niin sieltä tämä hoitaja jälleen kerran musta sanotti sitä ihan mielettömästi, kun se pohti meidän kuviota ja sitä, että mä lähden vastasyntyneen kanssa kotiin. Ja sitten se tuli kerran vastaanotolle ja sanoi, että hän on miettinyt tätä äidinvaistoa. Että kun aina puhutaan siitä äidinvaistosta, että mitä se nyt sitten tarkoittaa sun kohdalla ja tarkoittaako, että sitten sulla on se työkalu niin kuin kokonaan pois ja mitä tässä tapahtuu. Ja sitten se oikeastaan sanotti sen vaan niin, että kun
äiti tulee raskaaksi, hän kantaa sitä lasta, josta lasta lähelle, ja hänelle kerätyy hiljaista tietoa sen lapsen niin kuin luonteesta ja rytmistä ja asioista. Ja hänen tehtävä siinä vaiheessa olla mahdollisimman avoin siirtämään sitä isälle, jotta isä pysyisi kärryillä, että minkälainen tyyppi sieltä on ehkä tulossa. Ja meidän tapauksessa, kun lapsi tulee maailmaa, se alkaa tullakin mun iholle, eli mä oon se, joka on sitä tyyppiä lähellä. Ja mulle alkaa kerääntyä sitä hiljaista tietoa. Meillä äiti onkin vähän etäämällä, niin mun täytyy muistaa taas siirtää hänelle sitä. Että myöskään kumpikaan ei omi ikään kuin, että se olisi niin kuin mun oikeus, olisi se sitten sukupuoli tai mikä tahansa. Vaan että se on ehkä musta se semmoinen, ehkä se on myös jollain tavalla semmoinen käytännön vinkki, että mitä enemmän meidän välillä jotenkin se kommunikaatio niin kuin kulkee. Tai monta vanhempaa siinä onkaan, että et se vanhemmuus ja mitä mä siinä niin kuin opin ja tajuan itsestäni tuosta lapsesta, niin mä en pitäisi sitä niin kuin salaisuutena. Vaan että mitä enemmän mä jaan sitä sen toisen vanhemmuuskumppanin kanssa, niin sitä enemmän voidaan niin kuin tehdä jotenkin yhteistä juttua myös niinä haastavina hetkinä.